On kova poika juomaan vettä. Vettä ottaa enemmän kuin muuta. Juu. Tää vähän tulee joku... Joo, se laittaa sitä talkkia, sitä pistetään aina sitä talkkia. Sitähän ei salilla saa heitellä pitkin poikin sitten. No niin, 155-kiloinen kivi. Nosta se ylös. Nosta se ylös, perkele. Noin. Asurilla kivi. Noin. Penkkipunnerus tukilla. Tukkipenkki, 100 kiloa. Noin tulee helppo kymppi sieltä. Noin. No joo.